Nyt on ollut kyllä niin kuin tosi huonoa tuuria vasikoiden kanssa. Tai tässä on vähän tullut tää niin kuin todellisuus ehkä eteen. Tai jollain tavalla ne hyvät ja huonot puolet. Onneksi meillä alkoi tosi kivasti tää poikimakausi. Meillähän se eka oli ihan itsekseen tuolla poikinut ja oli tosi helppoja poikimisia alkuun. Mutta eilen oli kyllä semmonen aikamoinen päivä. Ja kevätkelit. Viljat on melkein lajiteltu. Kohta varmaan pääsee jo pellolle. Viime päivien teema on ollut kaikille viljelijöille, jotka viljaa viljelee, tuttu, eli lajittelua. Ei, ne on valmistettu. Hyvää tavaraa. Meillä on nyt 8 vasikkaa. Ötökkä-niminen poiki tuossa viimeisenä, niin se oli nyt eka semmonen emo, joka tosi huonosti rupesi hoitaa sitä vasikkaa, että täytyy nyt seurailla. Se ei alkanut nuoleen sitä vasikkaa ollenkaan, mutta katsotaan, jospa sillä äidin vaistot herää. Ja sitten siellä on toinen poikimassa. Että ainakin 2 vasikkaa tälle päivälle tulee. Ja ihan silleen sopivaa tahtia ovat tulleet. Se ötökän vasikka oli tosi iso. Ei ole punnattu, mutta varmaan yli 40 kiloinen. Ja vasikka oli sonnivasikka. Nyt se yrittää siellä nousta ekaa kertaa jaloilleen. Ei ole vielä yhtään edes nuollut tää emo. Niin se siellä huutaa. Ei ole yhtään vielä emoa edes nuollut sitä, mutta täytyy nyt seurailla, jos se alkaisi sitä nyt hoitamaan. Että se oli aika iso vasikka ja meillä on aika nopsaa noin syntynyt kaikki, mutta tämä on nyt ensimmäinen tommonen, joka kestää vähän kauan. Siellä se harjoittelee jo jaloilleen nousemista. Täällä poikii seuraava hieho. Nyt on jo edistystä. Siellä ne nukkuu vierekkäin. Kyllä se illalla antoi sitten sen vasikan juoda, että toi on onneksi tosi touhukas toi vasikka. Niin se antoi sen juoda. Ei mitenkään hirveän hyvin, mutta siitä se pikkuhiljaa lähtee liikkeelle. Ja nyt ne ainakin aika söpösti viekukkaan tuolla nukkuu. Täällä on nyt meidän uusin vasikka, jonka esikoinen nimesi Espresso Macchiatoksi. Joo, se on sun vasikka. Eilen oli kyllä semmoinen päivä, että tuli vähän nämä niin kuin emolehmä tai kotieläin tilallisen niin kuin huonot puolet vastaan.
Eilen syntyi 4 vasikkaa. Ensimmäinen poiki oli äkkijarru, vasikan nimeksi tuli Este. Ja se oli kyllä niinku semmoinen, että kun se poiki, niin se ei välittänyt siitä vasikasta mitään. Se ei alkanut edes nuoleen sitä. Se ei päästänyt sitä yhtään imeen maitoa. Onneksi vasikka oli tosi touhukas, että se jaksoi mennä sinne yrittämään. Mutta nyt on joutunut aina käydä niinku vahtimassa sen ja vähän harhauttamassa sitä emoa ja huolehtii, että se vasikka saa juotua sieltä. Toivotaan, että se nyt vähän tottuu siihen se emo ja aloittaa hoitaa sitä. No sitten toinen, mikä oli syntynyt, niin syntyikin tosi nopeasti ja se tuli tonne, kun nämä on täällä isossa laumassa ja sitten ne otetaan aina erikseen poikimaan, niin se olikin ehtinyt poikia jo tonne. Ja vasikka oli tosi touhukas ja se hoisi sitä hienosti sitä omaa vasikkaansa. Otettiin se sitten erikseen, että ne laitetaan pieneksi hetkeksi tommoseen erilliseen aitaan, että varmasti leimautuu vasikka ja emo toisiinsa ja pystytään seuraamaan, että kaikki on kunnossa. Mutta sitten alkoikin ne vähän surullisemmat ilmiöt. No sitten alkoi poikia seuraava emo ja se olikin sitten semmoinen, että se vasikka syntyi kuolleena. Se oli ihan niin kuin normaali näköinen vasikka ja oloinen, mutta joku siinä sitten, että syntyi kuolleena. Ja siinä tulee aina sitten se, että ei tämä aina niin kivaa ole tämä niin kuin kotieläinten kanssa touhuaminen. No sitten, koska meillä oli se äkkijarru, joka ei oikein hoitanut omaa vasikkaa, niin me tehtiin vielä sellainen testi, että me nyt tämä, millä kuoli se vasikka, niin siirrettiin sinne äkkijarrun kanssa, mutta se antoi sen ensin, se rupesi hoitaa sitä Este-nimistä äkkijarrun vasikkaa, mutta ei se sitten se rupesi sitä puskea, niin me siirrettiin se suosiolla pois. Kyllä saa äkkijarru nyt hoitaa oman vasikkansa. Mutta joo, se jäi sitten ilman vasikkaa, eihän se emo sitä. Tuolla se menee muiden joukossa, niin kuin, missäs täällä se onkaan. Se on nyt tuolla sisällä. Se on niin kuin ei olisi mitään tapahtunut. Ehkä eläimet ei ihan samalla tavalla noita käsittele. Mutta sitten vielä päivän viimeinen vasikka, tai se tuli sitten oikeastaan yö alkoi olla jo, kun se syntyi. Ja se oli myös iso vasikka ja se oli tosi tiukassa, sitä piti auttaa sitä emoa ja silloin emolla alkoi olla jo aika voimat lopussa. Niin ja sitä sai niinku todella vetää ja auttaa, että se saatiin se vasikka sieltä ulos. Ja se emo oli niin väsynyt, että se jäi vaan makaamaan ja se makasi aika pitkään. Ja siinä kyllä niinku mietityttiin, että sattukohan sitä. Tai että miten se toipuu se emo siitä poikimisesta. Mutta sitten onneksi vähän myöhemmin niin se alkoi sitten hoitamaan sitä omaa vasikkaansa ja nousi pystyyn. Ja nyt se on ihan normaali. Mutta siinä oli niinku, no yksi niistä 4 oli niinku semmonen ihan ok. Mutta no. Mutta ne 3 oli kaikki vähän semmosia hankalia tapauksia. Onneksi nämä oli nämä meidän emolehmätilallisen ensimmäiset poikimiset oli tosi hyviä ja kaikki lähti tosi hyvin käyntiin, koska jos olisi heti alkuun tullut tommonen päivä kuin eilen, niin olisi varmaan aika eri fiiliksin koko poikimakausi lähtenyt käyntiin. Nyt meillä on 11 vasikkaa. Ja vielä on reilusti yli puolet poikimatta, että homma jatkuu. Mutta siis, täällähän on iskenyt maanviljelijän kevätstressi ja siis kukaan muu kuin Maajussi tai Maajussin perheenjäsen ei voi ymmärtää mitä on Maajussien kevätstressi, koska täällä on aurinkoinen keli. Okei, nyt ei ole enää, mutta nyt on ollut lämpimiä päiviä. Pellot kuivuu hirveätä vauhtia, naapureita on jo tasaamassa peltoja, niin kohtahan pitäisi olla pellolla. Ja lietekärryvetotraktori on huoltamatta ja lietekärry on huoltamatta, mutta traktori näyttää olevan jo konehallissa, niin eiköhän se siitä pikkuhiljaa. Mutta ehkä silleen poikimakaudesta yleensä, niin kyllä mä ajattelin, että meillä että näitä poikisi jotenkin enemmän aina päivässä. Että nämä on aika silleen lepposaan tahtiin syntynyt nämä vasikat. Että eilen oli tosiaan se ennätyspäivä, että syntyi 4.
Mutta sitten on ollut paljon päiviä, niin kuin tänäänkin on nyt ollut välipäivä, että ei ole poikinut ketään. Mutta täällä meillä on nyt tämmönen järkkä, että tässä on nyt näitä poikimakarsinoita. Täällä on näitä nyt, nämä on tällaisilla siirrettävillä väliaidoilla meillä tehty nyt nämä aina emolle ja vasikalle semmoinen oma pieni poikimakarsina. Ja sitten kun niillä on kaikki hyvin, niin ne pääsee tänne sitten näiden poikineiden osastolle. Eli täällä on äidit ja lapset yhdessä. Täältä muuten nyt nähdään, miten tää ei taaskaan näin mä anna juoda tämä. No moi, mitäs tänne kuuluu? Tässä on äkkijarru. Pikkuhiljaa ja se vasikka on este. Ja katsotaan, pikkuhiljaa ne alkaa tuossa tottuun toisiinsa. Vaan sit laittaa tonne tommonen erilainen aita. Mitä tuo hakee lisää? Täällä on meidän vasikkapiilo. Sieltä tuli heti ensimmäinen moikkaamaan. Me nimettiin siis ihan ensimmäinen vasikkahan meillä oli sonnivasikka, niin sen nimeksi tuli Eka. Ja sitten kun tuli ensimmäinen lehmävasikka, niin me nimettiin se ensimmäinen. Niin hän on tuossa. Koska sonnithan meidät tulee sitten lähtemään ja nämä lehmät jää meidän tuleviksi emolehmiksi. Me ollaan tehty näille tämmönen vasikkapiilo tänne. Eli ne pääsee tänne vähän omaan rauhaan ja ne pääsee tuolta kulkemaan ja emot ei pääse tänne. Niillä on vähän tämmönen rauhallinen paikka. Ne tulee kyllä tosi mielellään tänne touhuamaan. Se on niinku tässä keväällä alkaa olla aina kiihtyvällä tahdilla se sääennustusten seuranta ja semmoinen panikointi, että nyt on tulossa toi sade ja tota sadetta ei ole tulossa ja nyt pellot kuivuu liikaa ja nyt pellot ei kuivu ja nyt kevät rauhoittuu, koska tuli vettä ja tämmöistä keskustelua käydään meillä joka päivä. Mutta se kuuluu lajiin. Meillähän on siis pellot luomussa, niin sitten yleensä me ei hirveästi kiirehditä pellolle, koska luomussa olisi hyvä vähän odottaa, että ne ensimmäiset rikat kasvaa ja sitten ne päästään muokkaamaan pois. Ja jotenkin kylmään maahan, kun kylvää, niin ei se sieltä oikein silleen idäkään. Niin yleensä ei kiirehditä sit sen takia niin kuin kylvöjen kanssa. Meillä noi ekat kevättyöt on yleensä aina noi nurmien täydennyskylvöt. Mutta tänä vuonna ei ole nyt sitten semmosia. Et meillä on nyt tänä vuonna eka homma on sitten lietteen levitys. Ollaan luomutila, niin ei ole sitä perinteistä apulannan levitystä. Meillä on kiertoravinteen tuommoista lietettä, mikä on luomulannotetta ja sitä otettu nyt meidän lietesäiliöt täyteen ja siinä on varmaan parin viikon hommat levitellä niitä pellolle. Et siitä se lähtee se kunnon kevättyöt. Lieteralli. Meillä se liete on semmoista, se on kiertoravinteelta ja sitten on kassumilta semmoista ravinnepitoista lietettä, jota käytännössä siis tehdään kotitalousten biojätteitä, kun kerätään noille biokaasulaitoksille ja mädätetään, niin siitä jää semmoista
mikä on vähän vastaavaa kuin lehmän lietelanta. Niin tämmöistä ravinnepitoista lietettä, jota sitten lietekärryllä levitetään peltoon ja se on luomulannotetta. Niin sitä meilläkin levitetään. Lietettä on aika paljon levitettävänä ja on sitä kylvettävääkin jonkun verran, niin se kevät etenee. Täällä on muuten näemmä siis tänään ilmestynyt paripyörät traktoriin. Tämä on varma kevään merkki. Täällä. Siemenviljat on nyt lajiteltu. Meillä kylvetään kauraa. Meillähän viljellään pelkkää kauraa. Luomu, puhdaskauraa. Ja puhdaskaurahan tarkoittaa niinku gluteenitonta kauraa. Paalaaja on huollettu. Toinen paalaaja odottaa, mutta se varmaan saakin odottaa. Tuolla on lietekärry. Ja se varmaan siirretään kohta konehalliin ja huoletaan se. Ja sitten alkaakin kevättyöt. Mutta niinku ehkä sellainen toive olisi ollut tälle keväälle, että emolehmät poikis niinku tässä aikaisemmin keväällä, tai ainakin ennen näitä niinku peltotöitä ja peltokiireitä. Mutta nyt vähän näyttää siltä, että samaan aikaan levitetään lietettä ja lehmät poikii. Et siinäkin on oma haasteensa. Ja siis mähän oon tilan ulkopuolella hommissa. Niin toki mä teen etätöitä tässä kotona. Ja puhelimesta seuraan aina, että mitä tonne navetalle kuuluu poikimisten suhteen. Mutta musta ei ole silleen hirveästi sitten apua näissä hommissa täällä aina. Ainakaan arkipäivisin. Mutta hei, kiva kun olette kaikki kattonut sitä edellistä lyhyttä videoa ja laittanut kommentteja ja muita. Vähän salaa julkaistiin se sinne, koska meillähän on ollut Instagram on ehkä se meidän pääkanava, mihin on jo jonkun aikaa tehty sisältöä ja sitten Facebook ja Threadsiin myös, mutta kokeillaan tätä YouTubeakin. Tää on vähän erilaista.